No terve! Jatketaan mansikan istuttamista. Eli nyt ollaan kasvihuoneessa ja meillä on tässä nämä kasvihuonetaimet, mitä me tilasin pienen koeerään, että harjoitellaan sitä hommaa, miten mansikka kasvaa kasvihuoneessa, jos vaikka sitten seuraavana vuonna vähän enemmän innostutaan laittamaan. Mansikkalajike on Malling Centenary. Malling Centenary. Aika helppo ainakin lausua ja sanoa. Joo, nuo tilasin tossa, kun tilasin tonne avomaalle mansikan taimia, niin ajattelin, että kokeillaan vähän kasvihuoneessa, miten ne kasvas. Sain siinä samassa yhteydessä tommosen, mitähän tuossa oli 60, reilu 60, 60-70 kappaletta. Sitten meillä on nyt hommattu näitä tämmösiä, mitä parvekeruukkuja altaa, tänään on näitä pitkiä metrin pituisia. Tarkoitus istuttaa näihin. Näissä on turvemultaseosta jo laitettu. Ja näitä nyt on 7. Meillä on ajatuksena, että laitetaan noin, menisikö tuohon nyt 5 tainta per laatikko. Eli nuohan ei riitä, mutta kun ei tuolta kitteltä saanut enempää, minun pitää vielä ehtiä näitä nyt jokunen lisää, mutta istutetaan ainakin noihin. Ja sitten meillä oli semmoinen ajatus, että nyt lyödään tänne toiselle puolelle ihan vaan valeistutukseen tänne reunaan. Jos me tänä iltana saa löydä vaikka ruukkuja jostain, niin sitten siirretään ne noihin. Mutta tärkeintä olisi nyt saada se pois tuosta laatikosta, että saadaan nuo kuitenkin kasvamaan. Ne alkaa mennä muuten pilalle tuolla. Täältä saapuu tämä työn virallinen valvoja saapuu ja pääjohtaja tulee perässä. Pääjohtaja ja virallinen valvoja. Joo. Kasvihuoneen rakentaminen on vielä kesken, ei olla, tai en ole vaan kerennyt näitä ovia nyt rakentamaan. Itse asiassa me vasta sain tuohon nuo rullat, kun on tarkoitus tehdä tähän niinku liukuovet, että ne rullailee, niin nyt löysin semmoset sopivat, niin pitäisi jossain välissä kerätä nuo tuohon rapostelemaan. Tuohon pitäisi tuuletusluukku vielä viritellä kuntoon. Tänne takapuolelle me virittelin jo tuuletusluukun. Tein tämmösen systeemin tähän. Eli tuossa on naruja. No, miepä näytän miten se toimii. Tuosta vaan otetaan alas. Sitten kun lasketaan tuosta, niin tuo rollautuu noin. Sen saapi kiinni. Siinä on painoa tossa, niin se ei hyvin paljon tuulessakaan höntyile. Sitten vaan vedetään, niin se rullailee ylös. Ja tässä on tää koukkusysteemi, niin sen saa pysymään auki. Eli semmonen viritys. Kasvihuonejutut on muutenkin vähän vaiheessa. Kyllä täällä jo jotain kasvaa, mutta niin kuin näette, niin mahtuisi vielä aika paljon lisää kasvamaan. Tässä on nämä meidän perunat kokeilussa. Olisi vähän kitkentähommaa. Sitten tässä on mansikkaa, falkolajiketta. Otettiin muutamia tuolta, mikä nyt ei nyt tunnu onnistuvan tuolla alhaalla. Viime talvena on viimeisetkin alkanut kyykähtämään, mutta sieltä niitä muutamia eläviä ongittiin ja siirrettiin tänne. Nämä on täällä ihan pirteen näköisiä. Täällä on kuule jo pukinta käynnissä ja kohta on ruokiletta. Sitten meillä on täältä löytyy vesimelonin taimia. Nämä on sitten tarkoitus siirtää peltoon, kunhan nyt lämpenee kunnolla. Eli viime vuonna nyt opittiin se, että vesimeloni tarvii aika paljon sitä lämpöä. Eli silloin kun yölämpötilat voi tippua vielä alle +10, niin ei kannata ulos siirtää. Ja täällä kasvihuoneessakin nyt on ollut tosi viileitä öitä, niin sitten näitä on peitelty harsolla tänne, että eivät kylmässä. No, täällä on kurkkuu. Äiti on istutellut kurkun taimia tänne. Ja nyt suihkutetaan vähän, nyt kun on vähän niin paljon lämmintä. sumutukset päällä. Täällä on lisää vesimelonia. Täällä on tomaatin taimia. Ja vesimeloni eri aikoina istutettiin, että nähdään sitten, tuolla on pieniä vesimelonin taimia sitten tuolla. Joo, mä saatiin näitä tomaatin taimia Marko äitiltä. Kiitoksia vaan. Täällä on hyvästi kasvu päällä, kun on ja kohta saadaan tomaatti. Siellä on raatileita. Niin.
Ja täällä on sitten vielä, mitäs täällä nyt oli? Mitä nää on? siellä on tässä on sitä meksikolaista minikurkkua. Nuo Niin. onnettoman Ja näköiset. sitten nämä on nyt siitä jättimelonista, sitä 13 kilon jättimelonista. Suoraan otettu siemenet ja kylvetty tänne muuahan ja nämä on nyt niitä. Joo, Se eli mielenkiintoista. siis myö tuossa, mitä sitä on 2-3 viikkoa sitten, Niin. ostettiin tommonen 13 kiloa painava Mauritiukselta, kun se oli se vesimeloni, joo, Mauritiukselta, joo. kaupasta. Ja otettiin siitä siemeniä ja laitettiin kasvamaan, niin katsotaan mitä ne onnistuu. Mutta ne on siinä ainakin. Ja nämä on taimet tavallisia mitä vesimelonin siemeniä nyt sitten ihan siemenestä kasvatettuja. Hetkinen, Nämäkin. missäs meillä on sitten ne... No sitten nuo on niitä Halloween. Eli nämä on nyt vesimeloni, nämä on myöhemmin laitettu. Joo, myöhemmin. Nämä on istutettu täällä kasvihuoneessa, nuo muut Niin. on laitettu tuolla Sisälle, niin. sisällä esikasvatettu niin kuin nää, niin ne on vähän pidemmät. Mut siinä on noita. Ja sitten täällä on kurpitsaa, semmoista Halloween kurpitsaa tulossa. Olisiko tässä nyt pääpiirteittäin? Niin, mitä meillä on. Ja Juu. perunaa tuolla sitten. Tuolla on vielä vähän perunaa tuolla nurkassa. Siellä on kasvamassa. Niin nämä on ne, mitkä oli sulla säkissä kasvamassa, nämä perunat, ja nämä siirrettiin vaan tähän. Ja sitten tässä on äitin syntymäpäivälahja päärynäpuu, joka siirretään kyllä sitten ulos, kun vähän lämpenee nuo yöt. Tässä on kukinta ollut päällä, niin täälläkin alkaa raakileen muodostus. Siinä on raakileita jo näkyy olevan. Jees. Tämä on lada. Mut pikainen tämmönen katselmus nyt tässä tähän kasvihuonehommaan. Nyt aletaan istuttamaan mansikkaa. Tulkotetaan vähän, kun teillä on niin kuuma. Äsken avasin tuon luukun. Täällä oli jo vähän, kun aurinko on noussut jo, niin aika lämmin silleen, vois sanoa, että tarkenoo. Nopeasti se jäähtyy nyt kun tuulee. Niin se perunat rakastelut tänä vuonna. Kuka se sieltä tulee? Topi vaan tulloo tarkastamaan, mutta mummo ei häviä mihinkään. Niin sanohan, että tuo kasvihuonemansikan lajike, joko se muistat? En todellakaan muista, se on niin outo lajike. Molling Centenary. Ei taida minun kieli taipua tuohon. Millähän nimellä se äiti myy sitten, kun käydään myymään tuota mansikkaa. Katsotaan mitä meillä täältä löytyy. Mulla on tuossa vertailuna niin noita polkantaimia, mitä istutettiin tuonne peltoon. Otan täältä jonkun, niin näette. Tämmösiä onnettomia sinttejä. Ja nämä mitä nyt tulee kasvihuoneeseen, ne on tässä. On niillä vähän niinku koko ero. On juurta ihan vahvasti, mutta näitten pitäisi tuottaa sitten tänä kesänä näitten kasvihuonemansikoitten niin ihan hyvä sato jo. Täys sato vissiin käytännössä. Katsotaan miten käy. Mutta joo, kastelujärjestelmiä tänne vielä pitää viritellä ja näin sitä kun vaan kerkiäisi. Mutta käpsätään menemään ja katsotaan mitä aina keretään. Joo, nämä loput tämän verran jäi. Tässä voi olla joku, saattaa siinä olla lähemmäs 400, 300-400 polkantainta, niin me istutetaan ne noihin tommosiin tyroksi kasvu, missä on 40 on noita ruukkuja siinä tyroksi, mikä tän on. No kuitenkin tuommoinen tyroksilevy, niin siihen laitetaan ja sitten kasvatellaan niitä ja jos pellosta tulee taimikuolemia tarvii paikkailla, niin sit siitä saadaan siirrettyä niitä peltoon näppärästi.
Kohtasimme pieniä teknisiä haasteita, nimittäin kamera ilmoitti, että oli liian kuuma ja rupesi sammumaan, niin jouduin jäähyttämään tätä, mutta yritetään nyt käydä istuttamaan. Mitä sä teet siellä? Ei kun mietin uutta satsia tälle yhdelle mansikalle. Aha, niin siihen vähän täytät siihen vielä sitä. Tähän pannaan kanssa. Äiti teki tänne jo vähän kuoppoa näille. Niin, minä vähän esivalmistelin tämmöisiin ruukkuihin. Joko aloitamme? Molling Centenary. Molling Centenary. Molli Centeri. Jees. Tähän sitten viimeksi laitetaan. Sinne me käydään niitä asettelemaan. Tästäkö mennään? Mennään tästä sille. Lähdetäänkö yksi kerralla? Lähetään sille. Tai siis voit käy vaan Niin voin laittamaan tähän sinne. laittaa. Minä laitan tähän. Myöskin tähän. Noin. Pikkusen ehkä semmoista lisämultaa. Mennään tuohon pian. Niin, se on ollut melkein reunoja myöten täynnä valmiiksi. No siihen voi kyllä laittaa sitten. Tuossa on sekoitettu turvetta, niin pannaan sitä sitten siihen piihalle. On kyllä juuret on. Valtava. Valtavat on juuripaketit. Nyt ei käyttää kykkiminenkään mihinkään. Ei ennen. Ei se kyllä minullakaan ei selkeään käynyt, mutta eilen kun sen verran pitkään tälleen pialaispäin, niin niskoihin meinas käydä. Niin. Minä sanoin, kun se on niin valtavan painavaan tuo pää, kun siellä on sitä tietoa, niin sit se niskalihaks tuli tiukilla eilen. Niinpä. Niin pikkusen lisää nähdä sitten multoa vielä, niin tullaan ihan sen verran kastelua läpi. Nämä lähtee kyllä äkkiä kasvamaan. Nämä on niin rehevän näköisiä. On, mutta näillä on tietysti se, että tarvii multaa tai niinku kastelua aika paljon, mutta tämä multatilavuus on aika pieni tässä ja ravinteitakin on sitten vähän suhteessa, niinku kun multoa on vähän taimen ympärillä. Siihen pitää antaa ravinnetta ja kastelua, mutta tietysti liikaakaan ei saisi kastella sitten, että kunhan nyt alkukosteus on, jotta lähtevät. No niin, nyt on ruukut, nämä altaat istutettu ja siinä on vielä 25 tainta, niin nakutellaan ne nyt tuonne multaan. Vois kastella varmaan Joo, niin pitää. Niin kyllä kastelin aamulla, mutta vielä pitää kastella. Tää on nyt meillä ihan kaivovettä tullut letkulla. Mutta on tarkoitus, jotta me noihin 1000 litran säiliöihin järvivettä pumppaan ja sit saadaan sieltä kastelua, niin se on sit lämmintä, se vesi voi suihkutella noita kasvejakin. Kun tää tahtoo olla, että muuttuu aika viileeksi kohta. Niin sitten jos on hirmu tämmönen paahe täällä kasvihuoneessa, sit siihen oikein kylmä vesi suihkutetta kasville, niin sillähän tulloo ressi. Sokki tulloo. Halavautuu. Ja nämä on tosiaan nämäkin taimet niin käsitelty sillä samalla lalstoppi-valmisteella, millä nuo peltotaimet, eli mikrobiologisella sieni valmisteella. Eli ajatuksena just se näiden juuristotautien ja haitallisten mikrobien torjunta biologisesti. Saataisiin laimet vahvoina kasvamaan. Tää nyt on vähän sitten meille arvotusta, miten me talven yli nämä, mutta me just sanoin, että kokeillaan vaikka jotenkin pistet tonne upottua nuo altaat maahan ja sitten vaan harsoo pielle ja katsotaan miten käy. Hirveästi löträsin vettä, mutta hirmu kuiva olon on tuo pohja. Niin se ei paina. Se ei jaksa. Se on niin kuiva se mua ollut tässä. Niin. Muuta. Ja lähti hienoa, että tarvitsi siihen suihkuun. Niin.
Oot siellä kastellut päärynä? Joo, vähän tänä on annan, mutta annan vaan vielä. Vaikka vähän suihkuukin sille, kun se on niin valtavan kuuma. No ei kehala. Tällä kun sitä on kylmä. Niin se on kyllä aika kylmä. Juuri lopulla laittaa, kun se on niin kuuma. Purkki. Lähetään pihalle jäähylle välillä. Pitää vähän jäähdellä. Eikö ookin ihan? Joo, on. Täällä on ihan... Tuuloni on kyllä hyvä. Kyllä se vaan kuumenee aika rajusti. Miten tässä reittää tuuletukset kesällä? Täytyy tehdä vielä. Meillä on ollut vähän semmonen ajatus, jos tässä nyt kerki jäisi mitenkään, niin näille olisi kivaa saada tähän semmonen pöytä, minkä päällä nämä olisi tässä keskellä. Vaikka reunassakin. Ja meillä on tuossa valmiita pöytiä tuossa. Mutta semmosen jonkun voisi viritellä silleen, että siinä mahtuisi allakin olemaan Niin, sitten noita. semmoset pöydät. No niin, mutta ne on nyt sitten istutettu ja jäämme mielenkiinnolla seuraamaan, miten meidän kasvihuonemansikan nyt lähtee kasvamaan. Ja saadaanko satoa tänä vuonna. Eipä siinä. Kiitoksia taas katselusta. Pistäkää peukkua, jos tykkäsitte. Kysymyksiä, ajatuksia kommenttikenttään ja pistäkää kanavaa seurantaa. Palataan taas. Ai kun morjes.